sun jäätelösukkos, se kasteli mua. Meillä oli siihen aikaan tapana niin kuin nauhoittaa niin kuin joko Kela-nauhurille tai sitten kasetille, niin että Maarit laulo sitten, jos ei ollut tekstiä itsellä valmiina, niin laulo sitten mun kitaran säästyksellä. Mä lauloin ihan semmoista dy-dy-dy-dy. Melodiaa siihen ja ja sit mä aina vähän puutun kuitenkin siihen melodiaan, että mitä sä ehdotat, niin sit kuitenkin laulajana haluu vähän jotain omaa melodian kaarta. Niin varmaan pientä fraseerausta, että niin kuin yhdessä sitä sit siinä vähän ääniteltiin ja kokeiltiin ja sitten se aika nopeasti kyllä syntyi. Hauska detalji on pakko kertoa näistä sävellyksistä, mitä tuollekin levylle syntyi. Niin me asuttiin kerrostalossa tuossa Hiekkaharjun tiellä ja Samilla oli tapana säveltää ja soittaa sitä aika paljon öiseen aikaan. Ja sitten sen jalka kävi aina lattiaan näin. Ja mä ajattelin, että mitä nuo alakerran naapurit, että ne hermostuu. Mä kävin yöllä viemässä sille usein niin semmoisen karvalankamaton siihen jalan alle, että se häiritsee. Mä soitin niin kuin sähkökitaraa ilman mitään sähköä, tai joskus saattoi olla joku kuulokin vahvistin. Mutta sitten niin kuin tosi hiljaa, että no tää ei ainakaan häiritse naapureita, mutta sitten sukka sieltä huomaamatta niin kuin jalka taputtaa rytmiin. Ja luurit on päässä usein sitten vielä, niin sitten ei huomaa sitä. Niin, tai vaikka ei edes luureja, mutta tietenkin sitten jos vaikka kahden aikaa yöllä, niin se niin kuin aika pienikin tämmöinen töminä voi vähän kuulua alakertaan. Maarit tuli laittaa karvalan kamaton. Sitten pystyi jatkaa. Ja siihen aikaan ei lähetelty mitään MP3-osia. Sitten säveltäjät, meidänkin tapauksessa, me lähetettiin sitten sanottajille, jos en mä tehnyt niitä tekstejä, niin lähetettiin sitten tuolle Alatalon Mikolle tämä biisi ja hän tekikin sen tosi pian sitten ja innostuttiin siitä ja se tuli sitten sinne meidän Siivet Saan nimiselle levylle, jossa oli aika montakin hittibiisiä. Joo, ja sitten mitä tuohon biisiin vielä halusi niin kun kiittää myöskin niin kun loistavia muusikoita, kenen kanssa me saatiin silloin tämä koko albumi tehdä. Ja, siellä on rummussa Roope Koistinen, Harri Merilahti, bassossa nyt jo edesmennyt, hieno soittaja. Ja sitten Kari Kuusamo oli kosketin soittimissa ja sitten Maarit ja Pepe Wilberi lauloi vielä taustoja. Ja olisiko Roope soitti näitä perkussioita vielä. Ja mäkin muistan, että mä tein vielä hirveän tarkkaan niin kuin mietin sen sovituksen. Että mä jopa kirjoitin sen basso-osuuden päälinjat, niin kun siinä oli vähän tämmöistä uuden aikaista pankkibasson tyylistä soittoa siihen aikaan. Niin että kirjoitin ne basso-jututkin vielä niin kuin ylös ja Harrihan ne osasi hyvin tietysti soittaa ja lisäsi vähän omaa elämää siihen. Niin mutta hyvin tarkkaan sitä mietittiin ja just myöskin ne miksaukset, että siellä niinku pikkuhiljaa tulee vähän sitä kasvua, mutta että siellä, niinku, et siellä ei ole liikaa sitä tavaraa. Ja nyt sitä biisiä on soitettu aika monenlaisten kokoonpanojen kanssa, big bandejen ja jopa sinfoniaorkesterin kanssa pari viikkoa sitten viimeksi. Kyllä se kulkee vahvasti mukana. Joo. Pakko kertoa näistä kaupallisista levyyhtiöistä jo siihen aikaan, niin sitten kun levy oli valmis, niin pidettiin semmoisia tiukkoja palaveria, jossa oli monta johtajatason tyyppiä, jotka sitten halusi kuulla, että mitä me ollaan saatu aikaiseksi heidän kallissa studiossaan. Ja ne ei ollut mitään hirveän kivoja tilanteita, koska yleensä ne oli vähän silleen ynseen näköisiä ja pitkänaamaisia ja vähän sille kuunteli hyvin kriittisesti. Ja se on tietysti semmoinen artistihelvetti sit siinä vaiheessa, kun sä oot vastuussa siitä, että mihin heidän rahat on tärvelty. Sitten oltiin kuunneltu jo joitain biisejä ja sitten tuli Jäätelökesä. Ja jotkut vähän hymyili siinä, mutta sitten oli yksi tyyppi, joka sanoi, sillä oli tämmöinen ilme. Ja sitten hän totesi siihen, että harmi, että jos tämä olisi ollut vähän nopeampi tämä tempo, niin tästä biisistä olisi saattanut tulla hitti. Tämä lause jäi kyllä mieleen ja sitä on ilolla muisteltu nämä monet kymmenet vuodet, että viimeksi eilen ja tänään satuin kuulemaan biisin radiosta, ei sille niin huonosti sitten käynyt.